On tärkeää näyttää esimerkkiä, että kuvataiteen kenttä ei ole vain länsimaisesta kulttuurista kumpuavaa, vaan mistä tahansa tulevat ihmiset voivat olla osa sitä. On tärkeää tukea koulutukseen hakevia henkilöitä, joiden taidekäsitys pohjautuu muuhun kuin länsimaiseen traditioon. On mietittävä, miten toteuttaa koulutusta eri tavoilla. Jokaisella on oma henkilökohtainen historiansa, johon olla suhteessa ja josta voi ammentaa. Se näkyy taiteissa aina. Näen, että vähemmistökulttuurien ongelmat liittyvät toisiinsa ja globaalilla tasolla ne liittyvät usein luonnonsuojelukysymyksiin. Kun yhteiskunnassa marginaalissa tai sivussa olevien ääni pääsee kuuluviin, voi esiin nousta kaikille ajankohtaisia ja merkityksellisiä aiheita. Taide on aina sidoksissa tekijäänsä ja hänen suhteeseensa maailmaan. Joillekin tähän suhteeseen liittyy etuoikeuksia, toisille esteitä. Mielestäni vähemmistökulttuurien taiteen eksotisointi tai toiseuttaminen vähenee, kun ymmärretään, että kaikki taide on erilaisista lähtökohdista syntyvää. Koen, että maalaamisellani vahvistan omaa suhdettani maahan ja sukuun. Se on teko tai rituaali, joka vahvistaa asioita, joihin haluan sitoutua. Olen Outi Pieski, Taideyliopiston vuoden alumni.